Kyllä. Joo. Lapset haluaa lahjoja, joululahjoja. Ja tästä me puhutaan tänään. Kyllä. Näkyykö tämä joululahja, ideat ja vinkit? Näetkö sinä tämän? Näin. Näin. Kyllä. Okei. Katsotaan. Kenelle ja keneltä antaa? Varmasti kaikki tietää, mitä tämä sana tarkoittaa. Antaa. Kyllä. Joo. Ja kenelle? Nori. Joo. Minä. Annatko? Joo. Mä kysyn sinulta, että annatko joululahjoja ja kenelle annat joululahjoja? Ja mitä Joo, kyllä. minä annan lahjan perheelle, Joo. siskolle ja mikä Onko velille. sulla yksi sisko, anteeksi, vai? Joo, Joo. yksi. Joo, mun siskolle. Ja Kyllä. joo. Minä, miten sanoa, että siskon lapset myös. Okei. Joo, mun siskolle ja siskon yksi lapsi, anteeksi, vai kaksi, Kolme lasta. kolme, joo, lapsille. Lapsille, joo. Lapsille, kyllä. Onko sulla lapsia? Joo, on. Minulla Joo. on. Annatko joululahjoja sun omille lapsille? Joo, on. Kyllä, Totta joo. kai. Kyllä. Siskolle, siskon lapsille ja mun omille lapsille. Kyllä. Okei. Mitä yleensä annat sun lapsille? Valissa Joo. joulupäivä. Ja mikä se on? Yö, 24. joulukuuta ja Kyllä. 25. joulukuuta. Joo. Ja Valissa. 25. joulukuuta se on joulupäivä. Kyllä. Joulupäivä, mutta Jouluaattona. Joo. Ennen. Eli ennen. 24. kyllä. Joo. Jouluaattona annat lahjoja. Mitä yleensä ostat lapsille? Koska he haluavat, mikä se on, leikki, lelut, anteeksi, lelut, Leluja. Joo, ja joo, joo. mutta kun lapset ovat esimerkiksi teenä ikä, Kyllä. he haluavat vaatteet Joo, ja joo. lahjakortti. Kyllä, kyllä. Onko sulla teini-ikäisiä lapsia? Mulla on On, yksi yksi. teini-ikäisiä. Teini-ikäinen, kyllä. Teini-ikäinen. Kuinka vanha hän on? 14. Joo, ehkä ei Joo, vielä 40. Kyllä, mutta 14. 14, Joo. joo. Mun tyttö, toinen tyttö, hän on 15 tällä hetkellä. On myös teini-ikäinen, kyllä. Joo, He joo. eivät halua Joo. lelut enää. Joo. Mutta mun teini-ikäiselle lapselle annan lahjaksi vaatteita tai Joo, näin on. lahjakortin, kyllä. Lahjakortti on tosi hyvä lahja minusta, koska itse voi valita, joo, mitä Kyllä. esimerkiksi haluan tämän paidan tai haluan tämän mekon. Kyllä. Onko poika vai tyttö se Tyttö. teini-ikä? Okei, kyllä. Ja tytöt tykkää aattista. Joo. Kyllä. Aina. Ai, joo, joo. Okei, hyvä. Saada.
saada keneltä? Saatko sä itse lahjoja, joululahjoja ja keneltä? Saatko sinä itse joululahjoja? Minä Nuori? Kyllä. Okei. Kukaan lapset ei anna. Kukaan ei anna sulle joululahjoja. Nori. Ei, mikä se on, Okei. kuka? Ei kukaan. Joo. Ei kukaan. Kukaan ei anna. Okei. Joo. Joo. Onko sulla suomalaisia ystäviä täällä? Joo, minulla on. On. Okei. Kyllä. Yleensä suomalaisia ystäviä haluaa vain esimerkiksi kukaan. Okei. Joo, Saatko? Joo. yksinkertainen lahja. Mutta saatko? Okei. Saatko sinä yksinkertaisia joululahjoja? Joo. Yksinkertaisen. No niin, kyllä. Esimerkiksi kortti. Joo, hyvä. Joulukortti. Kyllä, se on halpa, mutta se on mukava saada. Kortti on mukava, kyllä. Joo. Okei, puhu. Mä saan. Minä sain Joo. yksinkertaisia lajeja. Okei, joo. Yksinkertaisia joululahjoja keneltä? Joululahja suomalaista ystävältä. Joo, mun, koska Joo, sun, noin. sinun, joo, mun suomalaisilta, keneltä? Suomalaiselta. Suomalaisilta. Ystävältä. Joo, jos ei yksi, ystäviltä. Ei yksi. Joo, ystäviltä. Ystäviltä on Monika. Kaksi, kolme, kyllä. Joo, jos yksi, sitten ystävältä. Suomalaiselta ystävältä, mutta ei yksi, kaksi, kolme. Entä työkavereilta tai työnantajalta? Ei. Ei se on, mun, mikä se on, opettajalta. Okei. Onko suomen kielen opettaja? Joo, on hänellä. Kyllä. Joo. Saan yksinkertaisia joululahjoja mun suomalaiselta ystäviltä ja mun opettajalta. Opiskeletko suomen kurssilla, Nori? Joo, verkossa myös. Verkossa, okei. Tykkäätkö opiskella? Mitä? Tykkäätkö opiskella? Tykkään opiskella. Kyllä. Ja puhut hyvin, kyllä. Puhut hyvin Kiitos. suomeksi. Kiitos, Nari. Joo, Minun okei. täytyy yrittää joka päivä puhua. Kyllä. Harjoitella. Harjoitella. Harjoitella, Koska kyllä. vaikea, koska suomen kieli on vähän haastavaa. Vastaava. Joo. Kyllä. Joo. Kannattaa. Kannattaa. Kannattaa harjoitella. Kyllä. Harjoitella suomea. Puhumista ja kirjoittamista. Joo. Ja puheen ymmärtämistä. Kaikkea, kyllä. Ja on hyvä lukea suomeksi ja katsoa suomalaisia ohjelmia. Kyllä. Uutisia. Uutisia, kyllä. Kyllä, jo. Kyllä. Minäkin harjoittelen joka päivä. Katson. Lapselle. Kyllä. Lastenkirjoja, lasten ohjelmia. Lasten kanssa voi puhua suomea, jos puhuuko sun lapset suomen Joo. kieltä. Puhuu, kyllä. Joskus he haluavat puhua minulle suomen. Kyllä. Joo. Mutta he puhuvat erilaisia, koska yleensä he kauttavat Puhekieltä. joo, puhukieltä. Puhekieltä, kyllä. Niin minäkin tykkään. Mäkin tykkään.
puhekielestä. Joo, se on tosi tärkeä, koska kaikki täällä Suomessa, jos menet ulos, jo kaikki puhuu puhekieltä. Totta kai, kyllä. Joo, ei kirjakieltä yleensä ei puhuta. Kyllä. Kiitos. Nori, kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia. Chatissa on moi kaikille. Moikka. Joo, mä luulen, että siinä chatissa on kysymys, mutta ei ole. Tamaris, moikka. Moi. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu, entä sulla? Joo, ihan hyvä, kiitos. Anteeksi, mä unohdin. Oletko Suomessa? Mä oon Suomessa. Olet Suomessa. Kyllä. Odotatko joulua? Totta kai, mä odotan vapaapäiviä. Okei. Toista. Joo. Oletko uupunut, väsynyt? Oon, mä olen. Joo. Onko Joo. tuttu tämä olla uupunut? Uupunut. Ei ole, mutta Väsynyt. Väsynyt. väsynyt on. Joo. Joo. Väsynyt, kyllä. Okei. Joo. Okay. Eli odotat joulua enemmän sen takia, että olet väsynyt, olet uupunut ja haluat niin kuin, olla tekemättä töitä. Kyllä. Joo, Ja kyllä. mä haluan viettää aikaa perheeni kanssa, mun Kyllä. aviomiehen kanssa. Joo, onko sulla lapsia? Ei ole vielä, mutta mä odotan siitä. Joo. Mä oon raskaana. Okei, okay. Onnea. Joo, Kyllä. kiitos. Joo. Annatko sä joululahjoja ja kenelle ja mitä yleensä sä ostat joululahjaksi? Aviomiehelleni mä annan hänelle joskus rahaa, koska vaatteita ei toimi hyvin aina. Joo, kyllä. Voi olla, että ei sovi. Hänelle ei Ei sovi. Hän hän. ei tykkää. Joo. Joo, joskus. Ja hänen vanhemmalle, mille. Okay. Mun aviomiehelle rahaa joululahjaksi. Ja onko suomalainen mies? On. Joo. Vanhemmille vai vanhemmille? Anteeksi. Isovanhemmat vai vanhemmat? Vanhemmille. Okei, kyllä. Kun sinä sanoit iso, mummo ja pappa. Joo. Ja hänen vanhemmille. Mitä sä ostat hänen vanhemmille lahjaksi? No, se riippuu viime, mä en vielä, en ole vielä varma, mitä voin ostaa tällä vuonna, mutta viime vuonna oli keittiön astiat, eli joka oli tärkeä heille. Kyllä, astioita. Oliko Joo. se? Okei, Se oli okay, kahvin keittimen. kahvinkeitin. Joo. Kyllä. Niin kuin kahvinkone. Joo. Joo. Kyllä. Ja hänen vanhemmille esimerkiksi viime vuonna ostin mitä? Kahvin keitin tai Joo, keittimen. objekti. Kahvinkeittimen, kyllä. Joo, ostin kahvinkeittimen. Kahvinkeittimen. Eli ei astioita. Ei. Kahvinkeittimen. Joo, pari vuonna oli laseja. Okei, Joo. kyllä. Mutta tänä vuonna siis sä et ole vielä ostanut En mitään. ole Joo, vielä. joo. Mitä ajattelet, mitä haluaisit ostaa? En ole varma. Mä mietin vielä. Okei, Joo. kyllä.
Joskus on vähän vaikea, hankala, että todella joo. vaikeaa. En ole Kyllä, antaa välillä, heille rahaa, mutta mä... Joo. rahaa, joo. No, ei ole hyvä idea, mutta... Joo, ehkä Mä ei mietin. ole tosi hyvä idea, kyllä. Mutta esimerkiksi, jos mun lapsille antaisin rahaa joululahjaksi, kyllä lapset olisi tyytyväisiä. Joo. Mut mä en... Suomessa yleensä ihmisiä on tottunut antamaan kahvia tai suklaata, mutta ei ole mun idea. Jotakin Ei. pientä, jotakin pientä. Kyllä, kyllä. Kyllä. Paljonko rahaa sulla menee yleensä joululahjoihin? Ei ole paljon. Mulla Okay. ei ole paljon rahaa, mutta ja mä en halua saada kaikilta. Eli Kyllä. että voin antaa toisaalta. Nyt en ymmärrä, että voi. Nyt en ymmärrä toiselta. Eli Mikä en halua saada. Saada lahjoja Joo, tosi moni. Joo. toisilta. Joo. Joo, toisilta, kyllä. Toisilta ihmisiltä tai muilta. Joo. Muilta, kyllä. Mutta saatko joululahjoja? Totta kai. Joo, keneltä? Työnantajalta aina. Okei. Ja Onko hyviä aviomieheltä. lahjoja? On. Joo. Todella hyvä. Joo. Yleensä saan joululahjoja mun työnantajalta. Kyllä. Ja aviomieheltä. Joo. Aviomieheltäni. Kyllä. Joskus perheniltä, eli Joo, koko kenen perhe? vanhemmilleni, Hänen vanhemmilta. minun. Joo, joo, joo. Ja joskus hänen vanhemmilta. Joo, kyllä. No, viime vuonna, jos saanko kysyä, että mitä hänen vanhemmat antoi sulle joululahjaksi? Jos... Hänen itse tekee hyvää puutyötä ja hän oli tehnyt joku, mä en osaa sanoa hyvin suomeksi, mutta se on curved. Curved. Kirjoitatko chattiin? Voisitko? Joo. Moi, mä en ole Suomessa vielä. Remiä, okei. Okay. Kyllä. Joo, kirjoita chattiin. Mä Joo, katson, mikä. Okay. Mä en näe vielä. Joo. En näe vielä. Tamaris? Joo. Se on puutöitä. Ja... Aha. Anteeksi. Ei mitään. Woodwork. Aha, eli käsin tehty. Joo. Joo. Woodwork. Here then some nice korjasta, jotakin, jotta voin korjasta mun taloni. Aha, jo, Joo. niinku koriste-esine. Esimerkiksi vene, se oli Okei. vene. Joo, joo, itse Pieni. tehty. Joo, Itse pieni. tehty. Joo, joo. Okei. Eli kuka tekee siis? Isä. Hänen isänsä. Sun aviomiehen isä. Okei. Kyllä, Tosi kyllä. hyvä. Kyllä. Niin kuin tämmöinen koriste-esine, voi Joo. sanoa. Joo. Koriste-esine, kyllä, sinun kotiin tai teidän kotiin. Joo. Joo, joo. Puusta tehty, kyllä. Okei. Hyvä. Ja tänä vuonna ehkä hän tekee jotakin kaunista. Joo, kyllä, toivon. Kyllä. Okei. Joo. Kiitos.
Kiitos. Kiitos paljon. Mä kysyisin vielä vaikka yhdeltä. En tiedä, ehkä joku haluaa puhua. Haluaako joku Betty? Ei. Viiva. Moi. Moi. Betty, mitä kuuluu? Hyvä. Hyvä kuulla. Töissä. Töissä? Oletko? Joo. Okei. Pystytkö puhumaan? Pystytkö nyt puhumaan töissä? Onko ok, että Oh, puhuu? joo. Okei, kyllä. Oletko Suomessa, Betty? Mä asun Maldivilla. Okei, siellä on kuuma. Onko kuuma? Joo. On. Tosi kuuma. Kuinka monta astetta tänään on? Tänään on 34 astetta. Okei, 34. Joo, 34 astetta Maledivilla. Okei, kyllä. Haluatko muuttaa Suomen, Betty? Joo, joo, tosi. Yksin vai sun perheen kanssa? Mun mies on Maldivilla. Mulla ei Haluatteko ole vielä. yhdessä muuttaa, tulla Suomeen? Kolme Okay. Kolme? Anteeksi? Kolme? Kolme vanha. Joo. Anteeksi. Ei mitään. Okei. Okay. Sinun mies. Onko lapsia? Ja mulla ei ole lapsia. Ei ole. Okei, okay, kaksi. Sinä ja sinun mies, te muutatte Suomeen. Joo. Ja. Kyllä. Milloin? Milloin? When? Englanniksi. When? Next Milloin? year, next year. Ah, okei. Okay. Joo, ensi vuonna. Ensi vuonna, next year. Joo. Ensi vuonna, kyllä. Juhlitteko joulua? Do you celebrate? Mä en joulu. Mutta okay. Mä matkaskan Indiassa. Mä kain kyllä. Perhe. Joo. Isä ja äiti. Oletko intialainen? Aija. Okei. Okay. Joo. Matkustan. Mulla on loomo 20 yksi paikka. Joo. Ensi viikolla. Next week. Ja. Loma? Ja. Loma alkaa. Loma. Joo. Kyllä. Loma. Joo, joo. Matkustan Intiaan ensi viikolla. Ensi viikolla. Joo. Siellä. Onko se sinun kotimaa, Intia? Sinun kotimaa? Joo, mun kotimaa on Joo. India. Joo, joo, joo. Se on mun kotimaa ja siellä asuu mun Indiassa. Vanhemmat. Asuuko? Isä, äiti? Itse äppi. Kyllä. Intiassa. Indiassa. Joo, joo. Siellä asuu mun perhe, voi sanoa, tai sitten mun vanhemmat. Vanhemmat. Vanhemmat, isä, äiti, kyllä, kyllä. Juhlitteko siellä joulua? Joulua. Intiassa. Intiassa. Joo. Okei. Okay. Joo. Se on mun kotimaa ja siellä asuu mun vanhemmat.
Intiassa me juhlitaan joulua. Joo, kyllä. Ihan pieni hetki. Pieni hetki. No niin, kyllä. Annatko lahjoja? Mä ostan mekkoja, kakkuja, suklaa. Kenelle? Kenelle ostat? Äidille? Äidille ja isolle. Okei. Okay. Joo. Mä ostan. Sitko sanoa uudestaan? Sano. Ostan. Mä ostan. Hyvä. Kakkuja ja suklaa. Okei. Okay. Yksi kakko. One cake. Yksi. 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 Koska kato, jos yksi, kakun. N, kakun. Kakun. Yksi. Joo. Yksi. Jos kaksi, sitten kaksi kakkua. A, kakkua. Kaksi kakkua. Joo. Joo. Ostan kaksi kakkua. Kyllä. Mekko? Mekko. Dress? Dress. Okei, okay. Äidille. Äidille. Joo. Ostan kaksi kakkoa. Mekon yksi, yhden. Mekon. Petti? Neljä mekkoa. Neljä, okei. Okay. Joo. Neljä mekkoa. Joo. Ostan kaksi kakkoa, neljä mekkoa. Something else? Anything else? Kyllä. Ystävä. Joo, entä isä? Isä. Mitä ostat isälle? Sun isälle? Mun Isi? Isä? Mun isälle halusin suklaa. Okei, okei. Ostan kaksi kakkoa, neljä mekkoa ja suklaata mun vanhemmille, eli neljä mekkoa äidille ja isälle suklaata ja kaksi kakkoa kaikille. Kyllä. Entä sun ystävälle? Ystävälle. Joo. Ystävälle. How to say it? They are waiting for me. Waiting? Waiting for me. Visit some place. They just waiting for you, and that is like present, or I don't know. Visit some place. Visit some place. Oh. Okay. So that okay, is your present. Lahja. Okay. Yeah, you. Like a trip. Like a trip. Oh, matka. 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 Okay. Okay. Onko sinulla yksi ystävä? Vai kaksi, kolme, monta? Monta. Monta. Okei. Okay. Okei. Okay. Joo. Ystäville. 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 Joo. Annan joululahjaksi. Lahjaksi. Matkan, kyllä. Okei. Okay. Mihin menette sun ystävien kanssa? Mihin? Italian matka, Portugalin, Espanjan? No, mun ystäväni Indiassa. Aha. Okei. Okay. Ehkä minä en ole ymmärtänyt sitten oikein. Joo. I understand that for your friends you will buy some trip. Right? Yeah. No? We want to go together someplace. My classmates. They are my classmates. Okay. So you will not buy. You don't pay, buy.
Quick payment fully I will do. Okei. Okay. Eli ystäville, ystävien kanssa. Mun ystävien kanssa me mennään matkalle. Oh, me mennään matkalle. Joo. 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 Mun ystävien kanssa me mennään matkalle. Joo. Eli Intiassa siellä olisi paikka. Joo. Joo. Some place in, okei. Okay. Joo, joo. Matkakohde. Matkakohde. This place is like matkakohde. Joo. Kohde, joo. Matkakohde, kyllä. Mutta se on vähän vaikea. Joo. Mun ystävien kanssa me mennään matkalle, kyllä. Okei. Okay. Kuka antaa sulle joululahjoja? Kuka antaa sulle, Betty, joululahjoja? Joo. Okei. Okay. Kuka? Mun mies. Kyllä. Mä myös ostan mekko for my gift. He already ordered for gift for me. Mekko, joo, joo. Mä saan saada, get. Mä get. Saan, joo. Mekon, onko kaunis? Beautiful. Joo, joo, kiva, joo. Kaunis. Saan kauniin. Mekon joulu lahjaksi on keneltä? From who? Keneltä? Mun? Mies. Joo, mieheltä. Mieheltä. Mun mieheltä, kyllä. Joo. Tämä on kaunin. Voisitko lukea? Could you read, please. Voisitko lukea? Mä saan. Mä saan. I can't see that one. Aha. Okay. Makkastan indiainen ensi viikolla. Se on mun kotoima ja seillä asu mun vanhemmat. Indiassa me joulutan joulua. Mä kyllä. Ostan joulua. Kaksi kakkoa. Kaksi kakkoa, neljä mekkoja ja suklaata. Mun vanha miellä joulakaksi. Kyllä. Mun ystävän kanssa mä menen matkalle. Joo. Ja tämä. Mä saan kauninen mekon joulahaksi mun mieheltä. Mun mieheltä, kyllä. Kyllä. Onko vaikea? Betty. Difficult? Onko vaikea? Joskus. Okei. Okay. I want to joskus, say kyllä. More things, but I don't know that much Finnish word. Mutta puhut jo, kyllä. Puhut ja ymmärrät, kyllä. Katsotaan sitten, mitä tässä naiselle. Kenelle naiselle? Mitä voi antaa? Kato. Look, please. Naiselle voi antaa. Naiselle voi antaa joulu lahjaksi. Mitä? Kirjaa. Tämä ensimmäinen. First. Joo. Suklaa. Joo. Mitä? Suklaa. Mitä? Suklaata. Suklaata, kyllä. Suklaata, joo. Suklaat. Jos yksi suklaalevy, levy, joo, sitten plus N. Ymmärrättekö yksi?
suklaalevy. Ei? Joo. Joo. Kyllä, mä voin, Betty, voin näyttää sulle. I can show. Joo. Esimerkiksi patser. Suklaalevy. Joo. Kato. Look. Tämä on, Betty, tämä on suklaalevy. Joo. Joo. Okei. Okay. Yksi. Joo. Plus N, suklaalevyn. Suklaa. Joo. Yksi, yhden. Joo. Minä annan lahjaksi suklaalevyn. Joo, tämä. Okei. Tai suklaata. Or just chocolate. Chocolate. Or what is it in English? Joo. Suklaata. Suklaata. Joo. Kyllä. Suklaata. Suklaata. Kyllä. Usually when you don't know yet how much chocolate. Joo. Joo. Ehkä kaksi suklaalevyä. Ehkä kolme. Joo. One packet consists of four mitä? Bars. Sorry. One packet four bars. En ymmärrä. Christmas offer, one packet, we will get four chocolates together. Okay, maybe I don't understand, but yeah. When you don't know how much, like it's not important, you say suklaata, suklaata, okay? Yksi suklaalevy, suklaalevyn. Yksi, joo, suklaalevyn. Tai kaksi, kolme, neljä. Aha, Betty ei ole täällä enää. Kaksi. Pavel, Noori, Remi, kaksi. Suklaa. Kyllä, suklaa. Suklaa. Levy. Levytä. Levyä. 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 Joo. Kaksi. Kyllä. Okei. Okay. Betty, ymmärrätkö tämän? Do you understand this? Joo. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Jos yksi, N. Kaksi, kolme, neljä, viisi, sata. Plus. Joo. Joo. Ja jos sinä et tiedä, kuinka paljon, se ei ole tärkeää. Okei, okay, suklaata. Joo. Kello. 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 No. Yksi. Kellon. Kellon. Tamaris, kyllä. Kellon. Joo. Kello. Naiselle. Kuka sanoo? Kuka voi sanoa niin kuin koko lause? Naiselle voi antaa. Lahjaksi. Kelloa. Kelloa. Kellon. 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 Joo, kellon. Kyllä. Kellon. Joo. Vaatteet. Anteeksi. Remiä. Puhu vai? Kellon tarkoittaa se on yksi kello. Joo, mä voin näyttää. Kello. Pieni hetki. Naisten. Kello. Kato. Joo. Jos minä saan yksi kello naiselle. Se on kellon. Joo. Niin kuin suklaa, levy. Yksi. Plus N. Joo, yksi. Ja tämä kello. Joo. Haluatko kellon lahjaksi kellon? Remiä, haluatko? Joo. Kyllä. Joo. Mä jostain syystä
Mä en tykkää. Mulla ei ole kelloa. En tiedä miksi. En osaa selittää. En tykkää. Kyllä. Okei. Okay. Mutta yksi. Joo. Plus n. Kellon. Vaatteet. Kyllä. Vaatteet. Vaatteet. Vaatteita. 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 Joo. Ei yksi. Vaatteita. Vaatteita. Jos yksi. Yksi. Vaatteet. Hyvä. Vaatteen. Vaatteen. Joo. Esimerkiksi aidan. Voi antaa aidan. Mekon. Joo. Ja niin edelleen, et cetera. Ja niin edelleen, kyllä. Pajuvesi. Pajuvesi. Joo. Katsotaan. Pajuvesi, tuoksu. Pajuvesi. Pajuvesi. Joo. Joo, ymmärrän. Pajuvesi. Okei. Yksi. Hajuveden. Kyllä. Hajuvesi. Hajuvesi. Ei. Hajuveden. Hajuveden. Joo, joo. Hajuveden. Ei tuoksu. Plus N. Tuoksu. Tuoksu. Tuoksun. Plus N. Joo. Se on hajuvesi. Tai tuoksu tämä. Ja miehille sama juttu, sama sana. Hajuvesi, tuoksu. On vielä mulla kyllä. Ei ole. Se kurkko, ei mitään. Pieni hetki. Joo, anteeksi. Yöpaita. Yöpaitaan. Yöpaitaan. Yöpaidan. Paidan. Yöpaidan. Käytättekö yöpaitoja? Minä en. Yöpaita. Do you use? Käytättekö yöpaitoja? Joo. Esimerkiksi tämä. Yöpaita. Joo. Joo. Mä käytän. Joo. Mä en käytä, en tiedä. Mä en käytä. Remiä ei käytä. Joo, ei käytä yöpaita. Kyllä, en minäkään. En käytä, en tykkää. Kyllä. Joo, mutta kun sinä tiedät, että tuo nainen käyttää yöpaitoja, joo, miksi ei? Yö. Paidan. Joo, yksi. Kyllä. Kirja. Kirja. Joo, jos yksi. Kirjan. Kyllä. CD, levy. Levin. CD, levy. Kännykkä. Kännykkään, jos yksi. No ehkä ei tarvitse kahta. Ei tarvi. Maybe no need to. Joo, kännykän, kyllä. Mitä haluaisit näistä remiä? Mitä haluaisit? Haluaisitko suklaata? Haluaisitko kello, vaatteita? Joo. Mä haluan kännykän. Kännykän. Joo. Joo. Kiinnostaako sua iPhone 12? 13? Mä en vielä käynyt iPhone. Okei. Mutta mä haluan. Mutta mä olen kiinnostunut ostamaan kännykän. Ja toinen antaa minulle
kännykän lahjaksi. Kuka antaa sulle lahjaksi kännykän? Työkaveri ja mieheni. Se on aika kallis lahja. Expensive. Aika kallis lahja, mutta se on hyvä lahja kyllä. On. Esimerkiksi mitä mä en kyllä haluaisi CD-levyä. Kirja. Se riippuu. Joo. Jos on kiinnostava kirja. Joo, sitten kyllä. Miksi ei? Joo. Yöpaita. Kirja on aina hyvä lahja. On, joo. Mutta se riippuu, mistä sun pitää tietää tai hyvä tietää, mistä tämä ihminen tykkää. Eli joo mitä hän tykkää lukea. Joo, koska ei kaikki ei kyllä ei kelpaa, ei käy. Joo, se riippuu. Joo. Se riippuu kyllä. Esimerkiksi oppikirja, suomen kieli, minua kiinnostaa. Joo. Mutta ja ehkä rakkauskirja, vaikka ei mä en lue sitä, ei kiinnosta paljon. Kyllä. Okei. Tuoksu, hajuvesi, kyllä. Haluaisin, tykkään. Kännykkä on tosi hyvä, mutta kallis lahja. Vaatteita. Onko hyvä lahja? Joo, lavaatteet on hyvä, koska villapaita kaulu hyvin. Tai villasukat. Villasukat. Villasukat Suomessa, joo. Villasukat. Pitkät. Esimerkiksi mä tykkään näistä, että olisi pitkät villasukat. Joo. Kato kuinka kauniit. Joo. Ja sitten lämpimät. Onko sulla tämmöisiä? Onko? On Indiassa se ei tarvitse tämä sukat, koska Indiassa ei ole tosi talvi, ei ole tosi julma. Mutta me tarvitsemme sukat, yes. Normaalit sukat. Okei. Joo, tavalliset, normaalit, kyllä. Joo, naisten sukat, tavalliset, kyllä. Eli esimerkiksi tässä kuvassa olisi tai tavallisia. Joo, kyllä. Joo, mutta Suomessa on kylmä, erityisesti täällä, especially here. Joo, missä asun täällä Lapissa, Lapland. Joo, tosi kylmä. Kyllä. Kotona mä voin käyttää tämmöisiä. I can use like this. Kyllä. Kyllä, se on hyvä lahja minusta. Kyllä. Kello ei, en tiedä, minulle esimerkiksi ei sovi, en kauta. Okei, hyvä. Katsotaan vielä, mitä miehille, hetkonen. Ei, väärä oli. Noin. Mitä mies haluaa? Pavel, mitä haluaisit joululahjaksi? Minä haluaisin. Joo. Suklaa. Okei. Suklaata. Suklaa. Joo. Haluaisin suklaata. Kyllä. Miksi niin pieni lahja? Pavel, miksi tämä niin pieni? Halpa. Miksi? Miksi halpa?
Miksi halpa ja pieni? Riittääkö? Enough? On minua. Joo. Minä ostan esimerkiksi kännykkä itseni. Okei, okay. Itselleni. Joo, itselleni. Sinä ostat itsellesi. English? Itse ostaisi, joo. Joo. Se on, Nori, Remi, se on, kato, se on viisasta. Viisasta. Viisas, kyllä. Mä ostan kännykän. Ostan kännykän joululahjaksi. Joo, itselleni. Itselleni. Joo, itselleni. Ja valitsen. Okei. Okay. Joo. Mitä valitset? Minä valitsen itselleni, yes. Itselleni. Okei, okay. Itse valitse, kyllä. Joo, ja itse voin valita. Kyllä. Lahjan. Oletko naimisissa? Minä en ole naimisissa. Kyllä. Arvasin. I guess. Kyllä. Arvasin. Joo. Joo. Mutta miksi haluat suklaata? Miksi? Pavel. Riittääkö? Onko hyvä? Minä tykkään suklaa. Okay. Mistä? Sorry. Musta suklaata. Okei. Okay. Joo. Tykkään. Mistä? Sta. Tykkään. Tummasta. Tummasta suklaata. Suklaasta. Joo. Kyllä se on hyvä. Myös valkoista suklaasta. Valkosuklaasta. Joo. Valkosukla. Minä haluaisin fatser suklaasta. Okei. Okay. Myydäänkö siellä Pietarissa fatser suklaat? Minä ajattelen, en voi. Mä voi ostaa fatser suklaata. Voimme ostaa. Voimme ostaa suklaasta. Okei, okay, eli myydään. Joo, siellä Pietarissa. Myydään. Okei. Okay. Koska sanctions. Okei, okay. Eli ei voi. Ei myydä. Ei myydä. Ei myydä. Pietarissa. Joo. Pietarissa ei myydä. Ei myydä. Ei myydä. Fatser suklaata. Fatser suklaata. Okei. Okay. Mutta me voimme myydä saksalaista suklaata. Ei Fatser, vai ei Fatser? Ei Fatser. Saksalaista suklaata. Saksalaista, kyllä. Kyllä, saksalaista suklaata. Esimerkiksi Rittersport suklaata. Miten se kirjoitetaan? Miten se kirjoitetaan? R, sano. R. R-I-T-T-E-R. R. A-D, как си Т. Окей, сори. Йо, Т-Т. Спорт. S-P-O-R-T. Тама? Onko oikein? Joo. Okei. Lainan suklaa.
Kyllä, se on kyllä, mä oon maistanut, minä olen syönyt, on maistanut. Joo, se on hyvä, on kyllä, kyllä. Entä deodorantti, Pavel, haluatko lahjaksi? Ei. Deodorantti. Minä joo. Haluan tai en halua. Minä en halua Okei. deodorantti. Joo, mä en halua. Koska minä käytän se Joo. harvoin. Okei, koska käytän Sitä. Sitä harvoin. Okei, kyllä. Se on vähän niin kuin tylsä lahja. Boring present. Deodorantti. Mun mielestä en tiedä. Entä? Ja? Myös minä haluaisin ylpeitä. Se Joo. on hyvä. Joululahja. Joululahja, joo. Okei. Haluan, okei. Haluaisin lahjaksi yöpaidan. Yöpaidan H&Mistä. Mikä se on? Kauppa. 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 H-J-M. H-O-M. Onko se? Okei. Okay. Onko tämä kauppa? Joo. Okei. Kyllä, kyllä. Joo. Se on ihan hyvä kauppa, kyllä, munkin mielestä. Yeah. H-M. H-M. Yöpaita. Poimista. Dressman. Dressmista. Okei. Okay. Toi joo. Dressman kauppa. Dressman kaupasta. Onko täällä? Täällä. On täällä Torniossa se kaupunki. Tornio. Kuopiossa. Kyllä, ei kun minä asun täällä Kemissä. Kemi. Joo. Pohjois-Suomessa kyllä, ja täällä Dressman kauppa on Torniossa, Tornio-kaupunki. Joo. Mutta se on aika kallis minusta, Dressman. Se on kallis kauppa. Joo. Kyllä. On aika kallis kauppa se. Mutta hyvätarjous kun on alennuksessa. Joo, kun vaatteet on alennuksessa sitten. Kyllä. Tarjouksessa tai alennuksessa, mutta muuten tuo normaali hinta on aika iso. Joo, mutta jos alennuksessa tai tarjouksessa, kyllä, sitten, joo, Dressman on kallis kauppa, mutta siellä myydään laadukkaita. Yes, good quality. Laadukkaita, joo, laadukkaita vaatteita. Kyllä. Okei. Tosi hyvä. Yep. Dressman, onko Pietarissa teillä? OM Dressman, Pavel. Ei ole. Joo. Se on norjalainen kauppa. Joo.
minä ajattelen sen kauppa on Suomessa On Suomessa, kyllä. On, on. Norjassa vain. Joo, on Suomessa, kyllä. Ihan pieni hetki, mä tarkistan. KM. Mä luulen, että se on ruotsalainen, mutta mä en ole ihan varma. Mä en ole varma. I'm not sure. Pieni hetki. KM. Kaikki. Katsotaan, että mikä se oli. Joo, kato, yritys on perustettu Ruotsissa. Tämä HM on ruotsalainen kauppa, Pavel. Joo. Joo, on Suomessa kyllä. Suomessa myydään niitä vaatteita. Ja sitten Dressman, ehkä norjalainen sitten. Onko Dressman? Ahaa, NN2. Joo, se on, onko se sitten norjalainen vai mitä? Mä en tiedä. Kyllä. On norjalainen. On. Kyllä. Eli Dressman on norjalainen myymäläketju ja HM on ruotsalainen. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Meidän on pakko jatkaa vissin tai katsotaan tai koristellaan sitten joulukuusi ensi viikolla lauantaina. Ensi viikolla sunnuntaina on juhlapäivä, eli me nähdään, jos tulette lauantaina 23. päivä. Ymmärrättekö? Joo, Damaris. Lauantaina. Joo, jos sulla Joo. on aikaa ja jos haluat, tervetuloa sitten lauantaina kello 13 saman aikaan. Joo, ja me vähän puhutaan vielä näistä lahjoista ja koristellaan joulukuusi. Jep. Kiitos. Kiitoksia paljon. Joo, aika meni nopeasti, mutta me jatketaan lauantaina. Ensi lauantaina, kyllä. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa. Kyllä. Kyllä. Joo, lapset haluaa lahjoja, joululahjoja. Ja tästä me puhutaan tänään. Kyllä. Näkyykö tämä joululahja, ideat ja vinkit? Näetkö sinä tämän? Näin. Näin. Kyllä, kyllä. Okei. Katsotaan. Kenelle ja keneltä antaa? Varmasti kaikki tietää, mitä tämä sana tarkoittaa, antaa. Kyllä. Joo, ja kenelle? Nori. Joo, minä. Annatko, joo, mä kysyn sinulta, että annatko joululahjoja ja kenelle annat joululahjoja? Ja mitä? Joo, minä annan lahjan perheelle. Joo. Siskolle ja mikä velille. Onko sulla yksi sisko, anteeksi? Joo. Vai? Joo. Yksi. Joo, mun siskolle. Ja. Minä, miten sanoa, että siskon lapset muus. Okei. Joo, mun siskolle ja siskon. Yksi lapsi, anteeksi, vai kaksi? Kolme. Joo, lapsille. Lapsille, joo. Lapsille, kyllä. Onko sulla lapsia? Joo, minulla on. Joo,
Annatko joululahjoja sun omille lapsille? Joo, on. Kyllä. Totta kai. Kyllä. Siskolle, siskon lapsille ja mun omille lapsille. Kyllä. Okei. Okay. Mitä yleensä annat sun lapsille? Yössä välissä joulupäivä. Ja mikä se on? Yö 24. joulukuuta ja kyllä. 25. joulukuuta. Joo. Välissä. 25. joulukuuta se on joulupäivä. Joulupäivä, kyllä. Mutta jouluaattona. Joo. Ennen. Eli ennen. 24. kyllä. Joo. Jouluaattona annat lahjoja. Mitä yleensä ostat lapsille? Koska he haluavat, mikä se on, leikki, lelut, anteeksi, lelut. Joo, joo, joo. Mutta kun lapset ovat esimerkiksi teini-ikä, kyllä. He haluavat vaatteet. Joo. Ja lahjakortti. Kyllä. Kyllä. Onko sulla teini-ikäisiä lapsia? Mulla on. On. Yksi. Teini-ikäisiä. Teini-ikäinen, kyllä. Teini-ikäinen. Kuinka vanha hän on? 14. Joo, ehkä ei vielä 40. Joo, joo. Kyllä, 14. Mutta 14. Joo. Joo. Mun tyttö, toinen tyttö, hän on 15 tällä hetkellä. On myös teini-ikäinen, kyllä. Joo, he eivät halua lelut enää. Joo. Mutta mun teini-ikäiselle lapselle annan lahjaksi vaatteita. Joo. Tai lahjakortin. Joo, lahjakortin. Lahjakortin, kyllä. Lahjakortti on tosi hyvä lahja minusta, koska itse voi valita, joo, mitä esimerkiksi haluan tämän paidan tai haluan tämän mekon. Onko poika vai tyttö? Se teini-ikä. Tyttö, okei. Okay. Kyllä. Ja tytöt tykkää. Kyllä. Aina. Ai, joo, joo. Okei, hyvä. Saada keneltä? Saatko sä itse lahjoja, joululahjoja ja keneltä? Saatko sinä itse joululahjoja? Minä kyllä. Okei. Kukaan lapset ei anna. Kukaan ei anna sulle joululahjoja, Nori? Ei. Ei. Mikä se on? Kuka? Ei kukaan. Joo. Ei kukaan. Kukaan ei anna. Okei. Okay. Joo. Onko sulla suomalaisia ystäviä täällä? Joo, minulla on. Okei. Okay. Yleensä suomalaisia ystäviä haluaa vain esimerkiksi kukat. Okei. Okay. Joo. Yksinkertainen. Yksinkertainen lahja. Okei. Okay. Saatko sinä yksinkertaisen joululahjoja? Yksinkertaisen. Joo. No niin, kyllä. Esimerkiksi kortti. Joo, joo. Joulukortti. Kyllä, se on halpa, mutta se on mukava saada. Kortti on mukava, kyllä. Joo, joo. Okei? Okay. Puhu. Saan. Minä sain. Joo. Yksinkertaisia lajeja. Okei, okay. Joo. Yksinkertaisia.
yksinkertaisia joululahjoja keneltä? Joululahja suomalaista ystävältä. Joo, joo, mun, koska joo, sun, sinun, joo, mun suomalaisilta, keneltä? Suomalaiselta. Joo, suomalaisilta. Ystävältä. Joo, jos ei yksi, ystäviltä. Aha, ei yksi, joo, ystäviltä. Ystäviltä on Monika. Kaksi, kolme, kyllä, kyllä. Joo, jos yksi, sitten ystävältä, aha, suomalaiselta ystävältä, aha, mutta ei yksi, kaksi, kolme. Entä työkavereilta tai työnantajalta, ei? Työ, ei se on, mun, mikä se on, opettajalta. Okei. Onko suomen kielen opettaja? Joo, on. Hänellä. Kyllä, kyllä. Joo. Saan yksinkertaisia joululahjoja mun suomalaiselta ystäviltä ja mun opettajalta. Opiskeletko suomen kurssilla, Nori? Joo, verkossa myös. Verkossa, okei. Okay. Tykkäätkö opiskella? Mitä? Tykkäätkö opiskella? Tykkään opiskella. Kyllä. Ja puhut hyvin, kyllä. Puhut hyvin. Kiitos. Suomeksi. Nari. Kiitos, Nari. Joo. Minun täytyy yrittää joka päivä puhua. Kyllä, kyllä. Harjoitella. Joo, harjoitella. Harjoitella, koska kyllä. On vaikea, koska suomen kieli on vähän haastavaa. Haastavaa. Joo. Kyllä, kyllä. Joo, joo. Kannattaa. Kannattaa. Kannattaa harjoitella, kyllä, harjoitella suomea. Puhumista ja kirjoittamista, jo, ja puheen ymmärtämistä, kaikkea, kyllä. Ja on hyvä lukea suomeksi ja katsoa suomalaisia ohjelmia, kyllä. Uutisia. Uutisia, kyllä, kyllä, jo, jo. Kyllä, minäkin harjoittelen joka päivä. Katson. Lapselle. Kyllä, lasten kirjoja, lasten ohjelmia. Lasten kanssa voi puhua suomea, jos puhuuko sun lapset suomen kieltä. Puhuu, kyllä. Joskus he haluavat puhua minulle suomen. Kyllä. Mutta he puhuu erilaisia, koska yleensä he kauttavat puhekieltä. Joo, puhukieltä. Puhekieltä, kyllä, kyllä. Niin minäkin tykkään, mäkin tykkään puhekielestä. Joo, se on tosi tärkeä, koska kaikki täällä Suomessa, jos menet ulos, jo kaikki puhuu puhekieltä, totta kai. Kyllä, joo, ei kirjakieltä, yleensä ei puhuta. Kiitos. Nori, kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia. Chatissa on moi kaikille. Moikka. Joo, mä luulen, että siinä chatissa on kysymys, mutta ei ole. Tamaris, moikka. Moi. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Entäs sulla? Joo, ihan hyvä. Kiitos. Anteeksi, mä unohdin. Oletko Suomessa? Mä oon Suomessa. Olet Suomessa. Kyllä, kyllä. Odotatko joulua? Totta kai. Mä odotan vapaapäiviä. Okei. Okay. Joo. Oletko uupunut, väsynyt? On, mä olen. Joo. Onko tuttu tämä olla uupunut? Uupunut. Ei ole, mutta väsynyt. Väsynyt on. Joo. Väsynyt, kyllä. Okei. Okay. Eli odotat joulua enemmän sen takia, että olet väsynyt, olet uupunut ja haluat niin kuin, olla tekemättä töitä. Kyllä. Joo, kyllä. Ja mä haluan viettää aikaa perheeni kanssa, mun aviomiehen kanssa.
Joo. Onko sulla lapsia? Ei ole vielä, mutta mä odotan siitä. Joo. Mä oon raskaana. Okei. Onnea. Joo. Kyllä. Kiitos. Joo. Annatko sä joululahjoja ja kenelle ja mitä yleensä sä ostat joululahjaksi? Avomiehelleni mä annan hänelle joskus rahaa, koska vaatteita ei toimi hyvin aina. Joo, kyllä. Voi Ja. olla, että ei sovi. Hänelle ei Ei sovi. sovi Hän hän. ei tykkää. Joo. Joo, joskus. Ja hänen isovanhemmalle, mille. Okei. Mun aviomiehelle rahaa joululahjaksi. Ja hän, onko suomalainen mies? On. Joo. Isovanhemmille vai vanhemmille? Anteeksi. Isovanhemmat vai vanhemmat? Vanhemmille. Okei, kyllä. Kun sinä sanoit iso, mummo ja pappa. Joo. Ja hänen vanhemmille. Mitä sä ostat hänen vanhemmille lahjaksi? No, se riippuu viime, mä en vielä, en ole vielä varma, mitä voin ostaa tällä vuonna, mutta viime vuonna oli keittiön astiat, eli joka oli tärkeä heille. Kyllä, astioita. Oliko Joo. se? Okei, Se oli okay, kahvin keittimen. kahvinkeitin. Joo. Kyllä. Niin kuin kahvinkone. Joo. Joo. Kyllä. Ja hänen vanhemmille esimerkiksi viime vuonna ostin mitä? Kahvin keitin tai Joo, keittimen. objekti. Kahvinkeittimen, kyllä. Joo, ostin kahvinkeittimen. Eli ei astioita. Ei. Kahvinkeittimen. Joo, pari vuonna oli laseja. Okei, Joo. kyllä. Mutta tänä vuonna siis sä et ole vielä ostanut En mitään. ole Joo, vielä. joo. Mitä ajattelet, mitä haluaisit ostaa? En ole varma. Mä mietin vielä. Okei, Joo. kyllä. Joskus on vähän vaikea, hankalaa, että Todella joo. vaikeaa. En ole Kyllä, antaa välillä, heille joo. rahaa, mutta mä... Joo. Rahaa. Joo, no, Ei ole. Ei ole hyvä idea, mutta joo, sitä ehkä ei ole mietin. tosi hyvä idea kyllä, mutta esimerkiksi jos mun lapsille antaisin rahaa joululahjaksi, kyllä lapset olisi tyytyväisiä. Joo, Joo. mutta mä en. Suomessa yleensä ihmisiä on tottunut antamaan kahvia tai suklaata, mutta ei ole mun idea. Jotakin Ei. pientä, jotakin Joo. pientä. Kyllä. Kyllä. Paljonko rahaa sulla menee yleensä joululahjoihin? Okei. Ei ole paljon. Mulla Okay. ei ole paljon rahaa, mutta ja mä en halua saada kaikilta, eli Kyllä. että voin antaa toisaalta. Nyt En en halua. ymmärrä. Että voi. Nyt en ymmärrä toisilta. Eli Mikä en se? halua saada. Saada lahjoja Joo, tosi moni. Joo. toisilta. Joo. Joo, toisilta, kyllä. Toisilta ihmisiltä tai Joo. muilta, Joo. kyllä. Mutta saatko joululahjoja? Kai. Joo, keneltä? Työnantajalta aina. Okei. Ja Onko hyviä aviomieheltä. lahjoja? On Joo. todella hyvä. Joo.
yleensä saan joululahjoja mun työnantajalta, kyllä. Ja aviomieheltä. Joo. Ja... aviomieheltäni. Kyllä. Ja joskus perheniltä, eli koko kenen perhe? Vanhemmilta. Hänen vanhemmilta. Minun. Joo. Ja joskus hänen vanhemmilta. Joo. Kyllä. No, viime vuonna, jos saanko kysyä, että mitä hänen vanhemmat antoi sulle joululahjaksi? Hänen itse tekee hyvää puutyötä. Ja hän oli tehnyt joku, mä en osaa sanoa hyvin suomeksi, mutta se on curved. Kirjoitatko chattiin? Voisitko? Joo. Moi, mä en ole Suomessa vielä. Premiä, okei. Okay. Kyllä. Joo, kirjoita chattiin. Mä joo, katson, mikä. Mä en näe vielä. Joo. En näe vielä. Tamaris? Se on puutöitä. Aha. Anteeksi. Ei mitään. Woodwork. Aha, eli käsin tehty. Joo. Joo. Woodwork. I'm really here then some nice jotakin, jotta voin korjasta mun taloni. Aha, niin kuin koriste-esine. Esimerkiksi vene. Se oli okay. Vene. Joo, itse pieni. Tehty. Joo, itse tehty. Joo. Okei. Eli kuka tekee siis? Isä. Hänen isä. Sun aviomiehen isä. Okei. Kyllä. Kyllä. Niin kuin tämmöinen koriste-esine, voi sanoa. Joo. Koriste-esine, kyllä, sinun kotiin tai teidän kotiin. Joo. Joo, puusta tehty, kyllä. Okei. Hyvä. Ja tänä vuonna ehkä hän tekee jotakin kaunista. Kyllä, toivon. Kyllä. Okei. Joo, kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Mä kysyisin vielä vaikka yhdeltä. En tiedä, ehkä joku haluaa puhua. Haluaako joku Betty? Ei. Viiva. Moi. Moi. Betty, mitä kuuluu? Hyvä. Hyvä kuuluu. Töissä. Töissä? Oletko? Joo. Okei. Pystytkö puhumaan? Pystytkö nyt puhumaan töissä? Onko ok, että puhuu? Joo. Okei, kyllä. Oletko Suomessa, Betty? Ei ole. Mulla on, mä asun Maldivilla. Okei, siellä on kuuma. Onko kuuma? Joo. On tosi kuuma. Kuinka monta astetta? Tänään on. Tänään on 34 astetta. Okei, 34. Joo, 34 astetta Maledivilla. Okei, kyllä. Haluatko muuttaa Suomen, Betty? Joo, tosi. Yksin vai sun perheen kanssa? Mun mies on Maldivilla. Haluatteko ei ole yhdessä muuttaa, tulla kolme
Anteeksi. Kolme. Kolme vanha. Joo. Anteeksi. Ei mitään. Okei. Okay. Sinä, sinun mies. Onko lapsia? Ja mulla ei ole lapsia. Ei ole. Okei, okay. Kaksi. Sinä ja sinun mies, te muutatte Suomeen. Joo. Ja. Kyllä. Milloin? Milloin? When? Englanniksi. When? Milloin? Next year. Ah, okei. Okay. Joo. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Next year. Oh. Ensi vuonna, kyllä. Juhlitteko joulua? Do you celebrate? Mä vielä en joulua, mutta okay. Mä matkaskan Indiassa, mä kain perhe, iso ja äiti. Oletko intialainen? Okei, okay. Joo. Matkustan. Mulla on loomo 20 yksi paikka. Joo, ensi viikolla. Next week. Loma? Ja. Loma alkaa. Loma. Kyllä. Loma. Joo. Matkustan Intiaan ensi viikolla. Ensi viikolla. Joo. Siellä. Onko se sinun kotimaa, Intia? Sinun kotimaa? Mun kotimaa on India. Joo. Se on mun kotimaa. Ja siellä asuu mun vanhemmat. Asuuko? Isä? Äiti? Kyllä. Intiassa. Joo. Siellä asuu mun perhe, voi sanoa. Tai sitten mun vanhemmat. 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 Isä, äiti. Kyllä. Kyllä. Juhlitteko siellä joulua? Joulua. Intiassa. Joo. Okei. Okay. Joo. Se on mun kotimaa ja siellä asuu mun vanhemmat. Intiassa me juhlitan joulua. Joo. Kyllä. Ihan pieni hetki. Pieni hetki. No niin. Kyllä. Annatko lahjoja? Mä ostan mekkoja, kakkuja. Suklaa. Kenelle ostat? Äidille? Äidille ja isolle. Okei. Okay. Joo. Mä ostan. Voisitko sanoa uudestaan? Sano. Ostan. Mä ostan. Hyvä. Kakkuja ja suklaa. Okei. Okay. Yksi kakko. One cake. Yksi. Yksi. Koska kato, jos yksi, kakun. N, kakun. Kakun. Yksi. Joo. Yksi. Jos kaksi, sitten kaksi kakkua. Kakkua. Kaksi kakkua. Joo. Ostan kaksi kakkua. Kyllä. Mekko. Mekko. Dress. Okei, okay. Äidille. Äidille. Joo. Ostan kaksi kakkoa. Mekon yksi, yhden. Mekon. Petti? Neljä mekkoa. Neljä, okei. Okay. Joo. Neljä mekkoa. Joo.
Sitä on kaksi kakkoa, neljä mekkoa. Something else? Anything else? Muuta? Just, Kyllä. just tämä vain. Joo, entä isä? Isä, mitä ostat isälle, sun isälle? Mun Isi, isä. Mun isälle halusin suklaa. Okei. Ostan kaksi kakkoa, neljä mekkoa ja suklaata mun vanhemmille, eli neljä mekkoa äidille ja isälle suklaata ja kaksi kakkoa kaikille. Kyllä. Entä sun ystävälle? Ystävälle. Joo. Ystävälle. How to say it? They are waiting for me. Waiting? Waiting for me. Visit some place. They just waiting for you and that is like present or I don't know. Visit some place. Visit some place. Oh. Okay. So that okay, is your present. Lahja. Okay. Yeah, you. Like a trip. Like a trip. Oh, matka. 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 Okay. Onko sinulla yksi ystävä vai kaksi? Kolme. Monta. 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 Okei. Joo. Ystäville. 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 Joo. Annan joululahjaksi. Lahjaksi. Matkan. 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 Kyllä. Okei. Mihin menette sun ystävien kanssa? Mihin? Italian matka, Portugalin, Espanjan? No, mun ystäväni Indiassa. Aha. Okei. Ehkä minä en ole ymmärtänyt sitten oikein. Joo. I understand that for your friends, you will buy some trip, right? Yeah. No? We want to go together someplace. My classmates, they are my classmates. Okay. So you will not buy. You don't pay, buy. No. If payment fully, I will do. Okay. Eli ystävien kanssa. Mun ystävien kanssa me mennään matkalle. Oh, me mennään matkalle. Joo. Mun ystävien kanssa me mennään matkalle. Joo. Eli Intiassa siellä olisi paikka. Joo. Joo. Some place in. Okei. Okay. Joo. Matkakohde. Matkakohde. This place is like matkakohde. Joo. Kohde, joo. Matkakohde, kyllä. Mutta se on vähän vaikea. Joo. Mun ystävien kanssa me mennään matkalle, kyllä. Okei. Kuka antaa sulle joululahjoja? Kuka antaa sulle, Betty, joululahjoja? Joo. Okei. Kuka? Mun mies. Kyllä. Mä myös ostan mekko for my gift. He already ordered for gift for me. Mekko. Joo. Mä saan saada. Get. Mä saan. Joo. Mekon. Onko kaunis? Beautiful. Joo. Joo. Kiva. Joo. Kaunis.
saan kauniin mekon joululahjaksi. On keneltä? From who? Keneltä? Mun? Mies. Joo, mieheltä. Mieheltä. Mun mieheltä, kyllä. Joo. Tämä on kaunin. Voisitko lukea? Could you read, please? Voisitko lukea? Mä saan. Mä saan. I can't see that one. Aha. Okei. Makkastan indiainen ensi viikolla. Se on mun kotoima ja seillä asuu mun vanhemmat. Indiassa me joulutan joulua. Mä ostan joulua. Kaksi kakkoa. Kaksi kakkoa, neljä mekkoja ja suklaata. Mun vanhemmilla joulua kaksi. Kyllä. Mun ystävän kanssa mä menen matkalle. Joo. Ja tämä. Mä saan kauninen mekon joulahaksi mun mieheltä. Mun mieheltä, kyllä. Kyllä. Onko vaikea? Betty. Difficult? Onko vaikea? Joskus. Okay. I want to say kyllä. More things, but I don't know that much Finnish word. Mutta puhut jo, kyllä. Puhut ja ymmärrät, kyllä. Katsotaan sitten, mitä tässä naiselle. Kenelle naiselle? Kyllä. Mitä voi antaa? Kato. Look, please. Naiselle voi antaa. Naiselle voi antaa joululahjaksi. Mitä? Kirjaa. Tämä ensimmäinen. First. Suklaa. Joo. Mitä? Suklaa. Mitä? Suklaata. Suklaata, kyllä. Suklaata, joo. Suklaat. Jos yksi suklaalevy, joo, sitten plus N. Ymmärrätkö yksi suklaalevy? Ei? Joo. Joo, kyllä. Mä voin, Betty, voin näyttää sulle. I can show. Joo. Esimerkiksi patser, suklaalevy. Joo. Kato. Look. Tämä on, Betty, tämä on suklaalevy. Joo. Joo. Okei. Okay. Yksi. Joo. Plus N, suklaalevyn. Joo, yksi, yhden. Joo. Minä annan lahjaksi suklaalevyn. Joo, tämä. Okei. Tai suklaata. Or just chocolate. Chocolate, or what is it in English? Joo, suklaata. Suklaata. Joo, kyllä. Suklaata. Suklaata, kyllä. Usually when you don't know yet how much chocolate, joo, ehkä kaksi suklaalevyä, ehkä kolme, joo. One packet consists of four Mitä? Bars. Sorry? One packet four bars. En ymmärrä. Christmas offer, one packet we will get four chocolates together. Okay, maybe I don't understand, but joo,
When you don't know how much, like it's not important, you say suklaata, suklaata, okay? Yksi suklaalevy, suklaalevyn. Yksi, joo, suklaalevyn. Tai kaksi, kolme, neljä. Aha, Betty ei ole täällä enää. Kaksi. Pavel, Noori, Remi, kaksi. Suklaa. Levy. Levytä. Levyä. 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 Joo. Kaksi. Kyllä. Okei. Okay. Betty, ymmärrätkö tämän? Do you understand this? Joo. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Jos yksi, n. Kaksi, kolme, neljä, viisi, sata. Plus. Joo. Joo. Ja jos sinä et tiedä, kuinka paljon, se ei ole tärkeää. Okei, okay, suklaata. Joo. Kello. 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 No. Yksi. Kellon. Kellon. Tamaris, kyllä. Kellon. Joo. Kellon. Naiselle. Kuka sanoo? Kuka voi sanoa niin kuin koko lause? Naiselle voi antaa. Lahjaksi. Kelloa. Kelloa. Kellon. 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 Joo, kellon. Kyllä. Kellon. Joo. Vaatteet. Anteeksi. Remiä, puhu vai? Kellon tarkoittaa se on yksi kello. Joo, mä voin näyttää. Kello, pieni hetki. Naisten. Kello. Kato. Joo. Jos minä saan yksi kello naiselle. Se on kellon. Joo. Niin kuin suklaa, levy, yksi, plus n. Joo, yksi. Ja tämä kello, joo. Haluatko kellon. Lahjaksi kellon? Remiä, haluatko? Joo, kyllä. Joo. Mä jostain syystä, mä en tykkää, mulla ei ole kelloa. En tiedä miksi, en osaa selittää, en tykkää. Kyllä, okei. Okay. Mutta yksi, joo, plus n, kellon. Vaatteet. Kyllä. Vaatteita. Joo, ei yksi, vaatteita. Vaatteita. Jos yksi. Yksi. Vaatteet. Hyvä. Vaatteen. Vaatteen. Joo. Esimerkiksi aidan. Voi antaa aidan. Mekon. Joo. Ja niin edelleen. Et cetera. Ja niin edelleen. Kyllä. Hajuvesi. Joo. Katsotaan. Hajuvesi. Tuoksu. Hajuvesi. Joo. Ymmärrän. Okei. Okay. Yksi. Hajuveden. Kyllä. Hajuvesi. Ei. Hajuveden. Hajuveden. Ei tuoksu. Plus n. Tuoksu.
tuoksun. Plus n. Joo. Se on hajuvesi tai tuoksu tämä. Ja miehille sama juttu, sama sana. Hajuvesi, tuoksu. On vielä mulla kyllä. Ei ole. Se kurkko, ei mitään. Pieni hetki. Joo, anteeksi. Yöpaita. Yöpaitaan. Yöpaitaan. Yöpaidan. Paidan. Yöpaidan. Käytättekö yöpaitoja? Minä en. Yöpaita. Do you use? Käytättekö yöpaitoja? Joo. Esimerkiksi tämä. Yöpaita. Joo. Joo. Mä käytän. Joo. Mä en käytä. En tiedä. Mä en käytä. Remiä ei käytä. Joo, ei käytä yöpaita. Kyllä, en minäkään. En käytä, en tykkää. Kyllä. Joo, mutta kun sinä tiedät, että tuo nainen käyttää yöpaitoja, joo, miksi ei? Yöpaidan. Joo, yksi. Kyllä. Kirja. Kirja. Joo, jos yksi kirjan. Kyllä. CD-levy. Levin. CD-levy. Levy. Kännykkä. Kännykkään. Kännykkän, jos yksi. No ehkä ei tarvitse kahta. Ei tarvi. Maybe no need to. Joo, kännykän, kyllä. Mitä haluaisit näistä remiä? Mitä haluaisit? Haluaisitko suklaata? Haluaisitko kello, vaatteita? Joo, mä haluan kännykän. Kännykän? Joo. Joo. Kiinnostaako sua iPhone 12, 13? mä en vielä käynyt iPhone, okay. Mutta mä haluan. Mutta mä olen kiinnostunut ostamaan kännykän. Toinen antaa minulle kännykän lahjaksi. Kuka antaa sulle lahjaksi kännykän? Työkaveri ja mieheni. Se on aika kallis lahja. Expensive. Aika kallis lahja. Mutta se on hyvä lahja, kyllä on. Esimerkiksi mitä mä en kyllä haluaisi CD-levyä. Kirja. Se riippuu. Joo. Jos on kiinnostava kirja. Joo, sitten kyllä. Miksi ei? Joo. Yöpaita. Kirja on aina hyvä lahja. On, joo. Mutta se riippuu. Mistä sun pitää tietää tai hyvä tietää, mistä tämä ihminen tykkää? Eli joo mitä hän tykkää lukea? Joo, koska ei kaikki kelpaa, ei käy. Joo, se riippuu. Joo, se riippuu kyllä. Esimerkiksi oppikirja. Suomen kieli minua kiinnostaa. Joo. Mutta ja ehkä rakkauskirja, vaikka ei mä en lue sitä, ei kiinnosta paljon. Kyllä. Okei. Tuoksu, hajuvesi, kyllä haluaisin, tykkään. Kännykkä on tosi hyvä, mutta kallis.
Kallis lahja. Vaatteita. Onko hyvä lahja? Joo, on talvi. On talvi, la vaatteet on hyvä, koska villapaita kaulu hyvin. Tai villasukat. Villasukat. Villasukat Suomessa, joo. Villasukat, pitkät. Esimerkiksi mä tykkään näistä, että olisi pitkät. Pitkät villasukat. Joo. Kato. Kato, kuinka kaunit. Kaunit, joo. Ja sitten lämpimät. Lämpimät. Mm. Onko sulla tämmöisiä? Onko? On Indiassa se ei tarvitse tämä sukat, koska Indiassa on, ei ole tosi talvi, ei ole tosi julma. Mutta me tarvitsemme sukat, yes. Normaalit sukat. Okei. Okay. Mm. Joo, joo. Tavalliset, normaalit. Kyllä, tavalliset. Kyllä. Joo, joo. Joo, naisten sukat, tavalliset, kyllä. Eli esimerkiksi tässä kuvassa olisi tai tavalliseen. Joo, joo. Kyllä, joo. Kyllä. Mm. Joo, mutta Suomessa on kylmä, erityisesti täällä, especially here. Joo, missä asun täällä Lapissa, Lapland. Joo, tosi kylmä. Kyllä. Kotona mä voin käyttää tämmöisiä. Mm. Joo, mm-hmm. I can use like this. Kyllä, kyllä, se on hyvä lahja minusta. Kyllä. Kello ei, en tiedä, minulle esimerkiksi ei sovi, en kautta. Okei, okay. Hyvä. Katsotaan vielä, mitä miehille, hetkonen. Ei, väärä oli. Noin. Mitä mies haluaa? Pavel, mitä haluaisit joululahjaksi? Minä haluaisin suklaa. Okei. Suklaata. Joo. Haluaisin suklaata. Kyllä. Miksi niin pieni lahja? Pavel, miksi tämä niin pieni? Halpa. Miksi? Miksi halpa? Miksi halpa ja pieni? Riittääkö? Enough? Minä... Joo. Minä ostan esimerkiksi kännykkä itseni. Okei. Okay. Itselleni. Joo. Itselleni. Sinä ostat itsellesi. English? It's the worst, joo. Joo. Se on, Nori, Remi, se on viisasta. Viisasta. Viisas, kyllä. Mä ostan kännykän. Ostan kännykän joululahjaksi. Joo, itselleni, joo, itselleni. Ja valitsen. Okei. Okay. Joo, mitä valitset? Minä valitsen itselleni, yes, itselleni. Okei, okay. Itse valitse, kyllä, joo, ja itse voin valita. Kyllä, lahjan. Oletko naimisissa? Minä en ole naimisissa. Kyllä, arvasin, I guess. Kyllä, arvasin, joo. Mutta miksi haluat suklaata? Miksi, Pavel?
Riittääkö? Onko hyvä? Minä tykkään sukua. Hei, mistä? Sorry. Musta sukuota. Okei, joo. Tykkään. Mistä? Tykkään. Tummasta. Tummasta sukuota. Lasta. Joo. Lasta. Kyllä se on hyvä. Onkin mielestä. Myös valkoista suklasta. Valkosuklasta. Joo. Valkosukla. Minä haluaisin fatser suklaasta. Okei. Okay. Myydäänkö siellä Pietarissa fatser suklaat? Minä ajattelen, en voi, mä voi osta okay. fatser suklaata. Voimme ostaa. Joo. Kyllä. Voimme ostaa suklaasta. Okei, okay, eli myydään. Joo, siellä Pietarissa. Koska myydään. Okei. Okay. Koska sanctions. Ah, okei, okay, eli ei voi. Ei myydä. Ei myydä. Ei myydä, Pietarissa, joo. Pietarissa ei myydä. Ei myydä. Ei myydä. Patser suklaata. Patser suklaata. Okei. Okay. Mutta me voimme myydä saksalaista suklaata. Ei Fatser, vai ei Fatser? Ei Fatser, ei, okei, okay. Joo. Saksalaista suklaata. Saksalaista, kyllä, kyllä, saksalaista suklaata. Esimerkiksi Rittersport suklaata. Miten se kirjoitetaan? R, sano, R. R-I-T-T. R. Aid, как си ты? А, окей, сори. Йо, т. Спорт. SPORT. Тама? Го ой. Йо. Kyllä, se on kyllä mä oon maistanut. Minä olen syönyt, on maistanut. Joo, ja se on hyvä. On. Kyllä. Kyllä. Entä deodorantti, Pavel? Haluatko lahjaksi? Ei. Deodorantti. Minä haluan tai en halua. Minä en halua Okei. deodorantti. Joo, mä en halua. Koska minä käytän se harvoin. Okei, koska käytän sitä. Sitä harvoin. Okei, kyllä. Se on vähän niin kuin tylsä lahja. Boring present. Deodorantti. Mun mielestä en tiedä. Entä? Ja? Myös minä haluaisin ylpeitä. Ylpeitä. Se jo. on hyvä. Joululahja. Joululahja, joo. Okei. Okay. Haluan, okei. Okay. Haluaisin lahjaksi yöpaidan. Yöpaidan H&M-mistä. Mikä se on? Kauppa. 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 Ko?
Ho, Ho, ko, te. ho ja M. A, O, O, M. Onko se? Oh. A, okei. Okay. Onko tämä kauppa? Joo. Okei, okay, Kyllä, okei. Okay. Kyllä, kyllä. Joo. Se on ihan hyvä kauppa, kyllä, munkin mielestä. Yeah. OM, OM, yöpaita, poimista. Dressman. Dressmista. Okei, okay. Joo, joo. Dressmanista. Dressman kauppa. Dressman kaupasta, onko täällä? Täällä on täällä Torniossa se kaupunki Tornio. Kuopiossa. Kuopio, kyllä, ei kun minä asun täällä ja Kemissä, Kemi, joo, Joo. North, Pohjois-Suomessa kyllä, ja täällä Lähellä. Dressman kauppa on Torniossa, Tornio kaupunki, joo, mutta se on aika kallis minusta. Dressman. Se on kallis kauppa. Joo, Joo. kyllä. On aika kallis kauppa se. Mutta hyvä Aa, tarjous kun on alennuksessa. Joo, joo, alle joo. Joo, kun vaatteet on alennuksessa sitten. Kyllä. Tarjouksessa tai alennuksessa, mutta muuten tuo normaali hinta on aika iso. Joo. Joo, mutta jos alennuksessa tai tarjouksessa, kyllä, sitten joo, Dressman on kallis kauppa, mutta siellä myydään laadukkaita. Yes, good quality. Laadukkaita. Joo. Laadukkaita vaatteita. Kyllä. Okei. Tosi hyvä. Yep. Dressman, onko Pietarissa teillä? OM Dressman. Pavel. Ei ole. Okei. Meillä Ei, ei ole. emme ole Joo, tässä. meillä ei ole. Joo. Joo. Se on norjalaista, norjalainen kauppa. Joo. Minä ajattelen sen kauppa on Suomessa On, on Suomessa, kyllä, on, ja on. Norjassa vain. Joo, on Suomessa, kyllä. Ihan pieni hetki, mä tarkistan. KM. Mä luulen, että se on ruotsalainen, mutta mä en ole ihan varma. Mä en ole varma. I'm not sure. Pieni hetki. KM. Kaikki. Katsotaan, että mikä se oli. Joo, joo, kato, yritys on perustettu Ruotsissa. Tämä HM on ruotsalainen kauppa, Pavel. Joo, Joo. on Suomessa kyllä. Suomessa myydään niitä vaatteita. Ja sitten Dressman, ehkä norjalainen sitten. Dressman. Ahaa, NN2. Joo, se on. Onko se sitten norjalainen vai mitä? Mä en tiedä. Kyllä. On norjalainen. On, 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 on. Kyllä. Eli Dressman on norjalainen myymäläketju ja HM on ruotsalainen, kyllä. Joo. Yep. Kyllä. Joo.
Meidän on pakko jatkaa vissiin tai katsotaan tai koristellaan sitten joulukuusi ensi viikolla lauantaina. Ensi viikolla sunnuntaina on juhlapäivä, eli me nähdään, jos tulette lauantaina 23. päivä. Ymmärrättekö? Joo, Damaris. Lauantaina. Joo, jos sulla Joo. on aikaa ja jos haluat, tervetuloa sitten lauantaina kello 13 saman aikaan. Joo, ja me vähän puhutaan vielä näistä lahjoista ja koristellaan joulukuusi. Jep. Kiitos. Kiitoksia paljon. Joo, aika meni nopeasti, mutta me jatketaan lauantaina. Ensi lauantaina, kyllä. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.